No niin, lähdetään katsomaan minkälaista viilennysratkaisua ollaan lähdetty tekemään Pantsovillan keittiö. Mitsubishi Electric on kehittänyt keittiöihin ilmalämpöpumpun. Se on lähtökohtaisesti viilennystarkoitukseen silloin kun ruokaa valmistetaan, mutta sitä myös pystyy käyttämään lämmittämiseen. Ruostumattoman teräksen ansiosta ilmalämpöpumppu on helppo pitää puhtaana. Se ei kerää rasvaa, niin kuin perinteinen muovinen ilmalämpöpumppu. Sisäyksikön rasvasuodattimet tarjoaa tavallista ilmalämpöpumppua paremman suodatuksen, joten viilennysteho pysyy kauemmin. Me Innoair toteutetaan yli 50 keittiömalliasennusta vuositasolla, joten jos sulla on tarve saada keittiöön viilennystä, niin ota yhteyttä meihin.